Ollaan täällä Espoon Nuottaniemessä Olaksen erillistalossa. Meillä on tämmöinen 2-kerroksinen Olaksen rakentama puutalo. 134 neliöä taitaa olla, että yläkerrassa on kaikki yhteiset oleskelutilat ja alakerrassa on sitten lasten makuuhuoneet ja kylpyhuoneet ja varastotilat. No, Olas ei varsinaisesti ollut meille etukäteen tuttu, mutta kun siellä oli hyvinkin henkilökohtaista palvelua, että meitä palveltiin niin kuin ihminen ihmiselle, niin se koettiin se hyväksi. Ja tietenkin taustat tutkittiin ja koettiin, että on vakavarainen niin kasvava yritys, että ei herättänyt sinällään mitään huonoa. Tässä oli oikeastaan kaikki ominaisuudet, mitä me talolta haluttiin. Et tietenkin tämmöinen niin kuin uudisprojekti, niin nähtiin kuvat ja nähtiin tontti, mutta vaikutti, että tässä voisi olla meille niin kuin kaikki tarvittava niin kuin koon ja sijainnin puolesta, ja sitten isoja avaria tiloja haettiin, niin tässä niitä oli. Päästiin niin kuin just materiaaleihin vaikuttaa, mikä oli meille myös tärkeä asia, että kiva päästä itse vaikuttamaan. Että esimerkiksi kylpyhuoneen niin kuin ja vessan laatat, maalipinnat, keittiö, portaat. Parketit ja sitten päästiin valitsemaan tai tekemään pieniä muokkauksia noihin rakenteisiin ja tiloihin. Että se oli myös semmoinen, että saatiin vähän varastotilaa lisätyksi. Ne oli varmaan ne isoimmat ja tärkeintä. Ilman muuta pystytään suosittelemaan, että jos vaan niin kuin sopiva sijainti ja ominaisuudet löytyy, niin meillä ei ole mitään negatiivista sanottavaa. Että meidän osalta on kaikki toiminut todella hyvin sekä myyntiprosessin aikana että rakennusaikana, että myös rakennusprojektin valmistuttua on edelleen meidän kysymyksiin vastataan ja meistä pidetään huolta.